Hyvää iltaa ja tervetuloa jälleen Poleniin. Täällä olisi kotiseutu historiaa. Tosin tässä seuraavassa luennolla joutuu jo itsekin perkaamaan vähän Suomen historiaa. Ja sitten siihen otettiin Pieksämäen miehet mukaan Suomen historiaan, eli Suomen sodasta 1808-1809 on kyse. Ja lähdetään Pieksämäen miesten mukaan. Ja käytän tässä lähteinä muun muassa Rietrich Polenia. Ja mehän olemme Rietrichin kulttuurikeskuksessa, eli Polenin kulttuurikeskuksessa. Ja Rietrich oli suomalaisuusmies, ensimmäisen suomalaisen suomenkielisen väitöskirjan tekijä. Ja Suomettaren toimittaja, päätoimittaja, hänellä oli myöskin oma lehti Mehiläinen, ja siihen hän kirjoitti sitten tuota tarinaa muun muassa Suomen sodasta. Hänen isänsä kappalainen Fredrik Polen oli ollut Suomen sodassa mukana ja varmaankin kertonut tarinoita sieltä. No niin, Rietrichiä kiinnosti. Suomi ja Ruotsi olivat niin kuin kaksi rakasta veljestä käyneet yli 600 vuotta rinnatusten sivistyksessä ja valistuksessa saman uskon, saman hallituksen ja samojen lakien suojassa. Tämä Rietrich on kirjoittanut 50 vuotta Suomen sodan jälkeen, eli 1859 tätä tekstiä. Ja sitten Suomettaresta hänen kirjoittamanaan löytyy myöskin sitten tarinaa Eero Villistä, joka silloin 1850-luvulla oli jo 71-vuotias, eli Suomen sodan veteraani. Ja hän on Polen on kirjoittanut Suomettaren. Tämän niminen vanha soturi syntyi 1788 Rautalammella. Elää Laukaan Kapeakosken kyläkunnassa leputellen jähmittyneitä jäseniänsä ventovieraan pankolla Leivonahon töllissä. 1808 vuoden sodasta päästyä elätti he itse olijansa halmeenpidolla ja kenkien korjaamisella. Iämmiten elätti he kesällä onkimisella ja talvella mieron tieillä. Viime kesänä eivät jalkansa enää tahtoneet kantaa rantaan, jonka tähden silakat leivon selällä saivatkin ukolta rauhassa säpsähtellä. Eläkeraha ei ole, vaan vaivaishoidolta on apua saanut vähin. Ja nyt Rietrich on käynyt haastattelemassa tätä Eero Villiä, ja käytän hänen juttujaan tässä ohessa. Ja Eero Villi aloitti Rietrichille kertomiseen, että 18-vuotiaana hän rupesi Savon jääkäriväkeen ja oli Kristiinan komppaniassa ruotu numero 112. Tunker oli katteini, mutta sittemmin Bruno. Molemmat olivat parhaita miehiä, aina keskellämme, kuin vihollisen silmän valkuvia rupesimme eroittamaan. Ja 5 päivää taisteli näiden herrojen mukaan. Aineistona käytän hyvin vahvasti Martin Horstedtin kirjaa Suomen sota, joka on myöskin täällä Polenin kirjastossa. Ja Martin Horstedt on Uumajan yliopiston sotahistorian professori. Ja toissa kesänä hän pyörähti Pieksämäellä. Hän tiesi kaikki Pieksämäen miesten sota-asiat, mutta hän kävi katsomassa myöskin paikkoja täällä. Ja sitten suosittelen tutustumista myöskin Oravaisten historialliseen yhdistykseen. Siellä tehdään historiaa eläväksi. Neljätoistatuhannen miehen kenttäarmeija Suomen tai Ruotsin Suomessa oleva kenttäarmeija jaettiin 3 prikaatiin, 2 Uudellemaalle ja 1 Mikkelin ympäristöön. Ja kyseessä oli siis Savon prikaati, noin 4000 miestä. Ja Eversti Kronstedt oli johdossa.
vähän näitä rakenteita ennen kuin lähdetään tuonne retkelle mukaan. Eli Savon jalkaväkirykmentti, missä oli siis yhtenä Pieksämäen komppania. Ja tässä jalkaväkirykmentissä oli päällystöllä ja sotilasvirkamiehillä omat virkatalot, myöskin täällä Pieksämäessä. Ja jalkaväen muodosti 126 miestä ympäri Pieksämäkeä, kuin myöskin Leppävirran, sanotaanko eteläosasta. Näistä muodostiin Pieksämäen komppania. Ja muutama talo aina piti tuota sotilasta. Ja ruotuja, niin että Pieksämäen ruodut oli 1-93 ja Leppävirran ruodut 94-126 ja lisäksi mukana, tai kaikilla oli vaihtomiehistöä, joka kulki sodassa koko aika mukana. Sitä todella tarvittiin. Tuossa näkyy nämä virkatalot, ennen sen kummoisemmin näihin nyt sitten puutu muuta kuin mainitsen nimeltä. Kersanttiin tuota puustellia Prokope Nenonpellossa. Sitten Uuhimäellä oli kapteeni von Törne haltijana ja siinä vieressä oli Mäenpää tai nykyinen Mäenpää ja Gabriel Molander. Ja sitten Vänrikin puustellissa, Nikkarilassa Afflecht ja Vehmaskylässä, Pääkkölässä sotaherran nimeltä Taube ja Kilkkalanmäellä lippumies Savander. Ja tässä vaiheessa niin suosittelen tutustumista myöskin puustelikarttaan, Hannu Räisän tekemään puustelikarttaan, jossa näkyy kaikki Suomen puustelit. Siellä on myöskin Pieksämäen puustelit mukana. Ja tuo linkki löytyy ainakin Pieksämäki-seuran Facebook-sivuilta. Ja tässä vaiheessa terveiset sinne Hämeenlinnan kisastudioon. Savon prikaatissa oli myöskin jääkärirykmentti. Ja nämä olivat värvättyjä. Tarkoittaa sitä, että he olivat vapaaehtoisesti lähteneet Ruotsin armeijaan ja he olivat palkattuja, tällaisia osa-aikaisia. Ruotsissa edelleenkin on perinneyhdistys, jääkäri tai Savon jäkkärien pukuja siellä on nuorilla miehillä päällä. Nyt tästä jääkäreistä. Jääkärirykmentissä sen verran, että päällystöllä ei ollut virkataloja. Ja sitten miehistö muutaman kerran vuodessa kokoontui harjoituksiin. Pieksämäeltä oli hyvin paljon miehiä myöskin näissä Savon jääkärirykmentissä. Jopa niin paljon, että olisi voitu perustaa näistä vapaaehtoisista myöskin Pieksämäen komppania, mutta näin ei tehty, kun täällä oli ruotu komppaniaa jo olemassa. Ja niinpä Pieksämäen miehet on muissa komppanioissa sitten. Ja Suomen sodassa niin rykmentin komentajana Sandels. Mitäs Rietrikki kirjoitti 50 vuotta sodan jälkeen? Sen verran tuttu, kuinka odottamatoin, miltei salainen Venäjän sotajoukon tulo ja rynkäys Suomen maahan oli. Ruotsissa ei siitä yleisemmästi tiedetty juuri mitään, ennen kuin venäläiset olivat marssineet rajan yli ja alkaneet sodan. Tavallista sotajulistusta ei tehty eikä ilmoitettu. Näinhän ne sodat sieltä päin ovat alkaneet. Sen verran kuitenkin sitten tuohon korjausta, että jonkunnäköistä tietoa jo oli, koska liikekannallepano laitettiin. Ja niinpä eräänä iltana sitten ruotusotamies Tuomas Narisen, eli sotamies Tuomas Natin mökkiin tuonne Kutumäkeen tuli sitten viesti ratsastaja ja tuli kertomaan, että huomenna aamuna sitten Pieksämäen
kirkolle ja varusteet mukaan. Pieksämäen komppania koottiin. Tuomas Nati ja hänen mökkinsä oli tuossa, kun mennään Kutumäkeen, Suonejoen tien ja sinne alkaa se Jäppilän tie, niin niitä seutuvia sitten, niitä mäkiseutuvia. Sieltä lähti Tuomas Natta sotaan. Komppania koottiin Kirkonmäelle ja lähdettiin sitten talvipakkasella Saint-Micheliin, Mikkeliin. Ja johtajana oli Affleck, eli Affleck, tuosta Nikkarilasta. Ja Mikkelissä otettiin ylipäällikkö Eversti Kronstedt otti vastaan ja miehiä kokoontui 4000. Ja ruvettiin odottamaan vihollista. Odoteltiin, että vihollinen tulisi tuosta etelästä. Nyt pitää muistaa, että Venäjän raja oli nyt sitten kyllä hyvinkin lähellä Mikkeliä. Tuosta näkyy tuo Russian raja-alue. Siitähän olisi Mäntyharjun seutuvilta olisi ollut lyhyt tulla ja sinne pantiin painostusta, mutta sitten kuultiinkin, että Savonlinnan seutuvilta ovat sitten venäläiset tulossa. Ja se säikäytti. Ja kun siihen lisättiin vielä sitten se, että tässä sodassa pojat hoidetaan homma niin, että odotellaan, että ruotsalaiset tulevat apuun. Niin se tarkoitti sitä, että lähtekääs vähän kävelemään pohjoisemmaksi. Ja kovaa oli pakkanen tuolla. Rietrikki kirjoittaa tuossa kertomuksessaan, 100 urheata sotamiestä paleltui. Turhaan vartosivat venäläisiä. Joutuivat tautivuoteelle ja vihollisten vangeiksi. Ja venäläiset ihmettelivät, että minne se prikaati oli hävinnyt, kun Mikkeli oli tyhjä. Outoja teitä, Haukivuoren kautta tultiin Pieksämäkeen. Venäläiset saivatpa toki perästäkin vainua sen retkestä ja kiirehtivätkin Leppävirroille. Ja prikaati tulee Pieksämäen kautta. Mitä se tarkoitti, kun 4000 miestä marssii tuota tietä? Ja siinä on Pieksämäen suuret sotaherrat mukana, Pieksämäen komppania on mukana, yleviä herroja ja nyt sitten koko armeija on perääntymässä. Sitä katseli sitten tuolla Meyerhovin kartanossa Gustav Adolf Tigerstedt, oli 77-vuotias suuri sotaherra. Ja siitä hänen ikkunansa alta meni sitten 2 hänen poikaansa, kuin myöskin vävy, joka oli samassa talossa Meyerhovin kartanossa. Erik Tigerstedt, Gustav Tigerstedt ja Axel Faneje. Ja viikko armeijan marssimisen jälkeen niin Gustav Adolf otti ja meni taivaisiin. Varmaan otti sen verran kovaa. Ja hyvin ei käynyt näille pojillekaan, jotka marssivat siitä Meyerhovin kartanon alta. Heti seuraavana päivänä, maaliskuun 5. päivä, osa joukosta jo lähetettiin etukäteen vaikealle matkalle kohti Leppävirtaa. Jokainen pieksämäkeläinen tietää, miltä tuntuu lähteä tuonne Leppävirran suuntaan, kun sinne ei ole oikein tietäkään. Nikkarilasta lähti tienpohja ja sitten meni Jäppilän ja Syvänsin läpi siitä tuossa Valansaaren seudulta. Ja siitä rymyämällä sitten Leppävirralle. Ja ilmeisesti 3 päivää meni, kun sinne vedettiin muutama tykki ja suuret miesjoukot ja kolonnat. Venäläiset olivat jo edellisenä päivänä olleet Joroisissa ja siellä tuli kirkon kuulutus, että he ovat sitten jo valloittaneet Viaporia, Helsingin ja Hämeen suuret kaupungit. Pieniä kahakoita oli. Ja sitten jonkunnäköinen taistelu 11. päivä maaliskuuta Unnukan jäällä Leppävirran kirkon alapuolella.
meidän sotavannus Eero Villi kertoi sitten Rietvikille, että Leppävirroilla tehtiin ensimmäinen kerta vastarintaa. Siinä vei tykinluoti minun lähimmäiseltä mieheltä toisen sivun. Meitä komennettiin pitkäksemme jäälle, hyrähtivät sitten luodit meidän päällitse. Kalmalahden jäällä oli jonkunnäköinen taistelu, joka ei oikein johtanut mihinkään. Kyllähän sinä ammuttiin ja taisteltiin. Oli vaikeaa käsittää, oliko sota vai ei. Sen verran epämääräistä se oli. Ja kirkkoherra Krokius oli käynyt sitten varoittamassa venäläisiä, että älkää hyvät ihmiset tulko se järvenjäällä siinä, missä on se kova virta, että sinne jää ei kestä teitä. Se vähän harmitti suomalaisia. No niin, matka jatkuu. Siis Ruotsin armeijan matka jatkuu kohti pohjoista. Ja Kuopiossa ollaan sitten 13. päivä maaliskuuta. Eero Villikin kertoo, että Öläkässä Toivolaan asti oltiin ja mentiin. Ja Toivolan rannassa tuli vimmautunut tykinluoti, lumessa ryöpsähtellen niin kuin kiekko meidän vastaamme. Kolmas mies minusta, Lum, pisti kivärin perät sen vastaan, mutta silloin, kun kohosi luoti lumesta, löi hänet rinnasta het paikalle ja lensi vielä tiehensä tietämättömiin. Eli Kallaveden yli Toivolaan oli menty. Jatkettiin perääntymistä. Pelättiinkö vihollista vai säästettiinkö joukkoja? Tärkeintä oli vaan lähteä reissuun. Iisalmessa oltiin 17. päivä. Perussääntö oli, että 2 päivää marssittiin, semmoinen 2-30 kilometriä päivässä, sitten 1 päivä lepoa. Sunnuntaisi ei marssittu kirkkoaika. Ja pitää muistaa, että mukana oli suuri kuormasto kolonna siellä perässä. Ehkä sitä osin käytettiin apuna. Runeberg kirjoittaa näistä kuormarengeistä. Viimeisinä näin he aina kulkivat, naurua sen arvaat saivat molemmat. Hepotorkkuin astui, unta veti miesi. Miten kuorma lukko pysyi, herra ties. Pitkät kolonnat ja kirkonkirjoista löytyy sitten tietoja, että tämmöisiä hevosmiesrenkejä oli Pieksämäen seudulta muun muassa Johan Janhuin Hietamäki ykkösestä, Lars Kok Maavesi ykkösestä, Kirkonkylä viidestä, Henrik Parviainen Maavesi 9, Anders Pulliainen, Vilhula kolmosesta Johan Rapoin. Pulkkilassa 22.3. Ja sitten Temmeksen seutuville maaliskuun lopussa. Ja sotamiehiä harmitti. Menisivät haleta. Eivät päässeet mittelemään voimia. Ja sitten tuli ensimmäinen taistelu. Ja Ruotsin taistelijoita johti Karl-Johan Adlercreutz ja Venäjältä johtajana Kulneva. Ja tästä me nähdään, että Venäjällä ainakin tilastojen mukaan suuremmat tappiot kuin sitten Ruotsin armeijasta. Mutta missä oli Pieksämäen miehet? No komppania oli huilaamassa siellä Temmeksessä tai Rantsilan seurussa. Mutta lähtökohtaisesti nyt kuitenkin pysähdyttiin. Paitsi ei pysähdytty, vaan että nyt taisteltiin ja sitten kuitenkin se pääarmeija jatkoi vielä vetäytymistä Oulua kohti. Mutta kuitenkin tässä kohtaa taisteltiin ja tuli Ruotsin voitto. Ja tämä ensimmäinen taistelu päätyi sitten Runebergin Vänrik Stålin tarinoihin. Ja Runebergin kirjoitukset on tehty 1848, eli noin 40 vuotta sitten sodan päättymisen jälkeen, niin on nämä Vänrik Stålin tarinat. Mutta vielä muistetaan.
Muistetaan esimerkiksi Afflecti, Nikkarilan, Vänrikin puustellin haltija. Ja nyt otettiin vähän sitten maljaa ja Afflecti ilkkui malja Klingsporille, eli Suomen armeijan ylipäällikkö oli Klingsborg, lähtöisin Ruotsista. Tavat vanhat pois hän jätti. Hauska nähdä, kuinka hän nyt keikuttaa piniskojansa. Vihdoinkin hän seistä tohti pitkin maata juostuansa ja tei kersteet. Tämä toinen Suomen poika kiristeli hampaitansa, kiukust kieli laukes. Totta, hän on muukalainen, kasvanut ei laaksoissamme, hän ei taida meidän kieltä eikä tunne tapojamme. Näin. Ylipäällikkö Klingsborg haukutaan oikein viimeisen päälle. Ei pelkästään tässä kohtaa, vaan myöhemminkin vielä. Rietrich Polenikin muistaa vielä 50 vuoden päästä. Marsalkka ei koko sodan aikana ollut tappelutantereella persoonallisesti läsnä. Kuunteli kaukaa tykkien jyskettä. Kerran oli saapuvilla, Siikajoella. Sielläkin oli vangiksi joutua. Mutta ruumistaan piti huolta. Söi herkulliset atriansa ja yritti kerran itkuun ruveta, kun köyhässä Suomen maassa piti elää eikä saanut edes syödä kylläksensä vastakirnuttua voita. Näin Ruotsin aatelinen on sitten toiminut tai ainakin Polen on kirjoittanut. No sitten tulee pieksämäkäläisten taistelu. Ensimmäinen taistelu 20. huhtikuun lopussa. Ja Revonlahdella. Kronstedtin miehet iskivät. Eero Villi kertoo, että tämä on hänelle kolmas touvi, oteltiin Revonlahdella. Siis hän oli, Villi oli siis jääkäreissä, jääkärit, Savon jääkäreissä, niin heillä pikkusen erilaisia taisteluita tuli. Mutta nyt mennään sitten jo yhdessä. Ja siellä oli Ruotsilla Kronstedt, Savon prikaatin komentaja, ja Venäjällä Bulatov. Suomalaisia oli vähän enemmän, 2200 miestä ja 1800 venäläistä. Ja siinä oikea reuna lähtee hyökkäystä viemään eteenpäin, ja vasen reuna vähän sitten tuossa hyökkäyksessä pysähtyy ja pysähtyy tuohon pappilan kohtaan. Siellä on venäläisten esikunta, vahvasti miehitettynä. Rajua taistelua. Ensin ammutaan yhteislaukaukset niin kauan kuin niitä on, ja sitten jos jäänyt vielä patia, niin matkalta lähdetään juoksemaan, matkalta voi ampua, ja sitten lähdetään pistin taisteluun. Sotavannus Villi kertoo. Rumputettiin jo lakkaamaan ampumasta ja me astuttiin takamäkeä pappilaan, kuin Venäjän upseeri, joka oli vedättänyt tykin navettaan. Ovelta laukasi Pieksämäen komppanian, jotta 16 miestä maahan kaatuvat niiden etunenässä heidän katteininsa ahlet. Mutta silloin, kun tarjottiin pajunettia, ja eipä se enää toista kertaa navetasta tärryytetty. Ahlekt oli luja miehilleen, piti kovaa komentoa. Oli sanonut edellisenä iltana, huomenna minut ammutaan. Ja tässä taistelussa kaatui Afflectin lisäksi naapuritalon Meyerhovin poika Erik Tigerstedt. Ja samassa taistelussa haavoittui Nenonpelon kersantin puustelin Prokope. Prokope oli jo 55-vuotias. Sitten tarinoita lisää tästä taistelusta. Ai niin, tuossa noin, kun tarjottiin pajunettia, tarkoittaa pajonetti ja se on pistintä. Villi käyttää sanaa pajunetti silloin, kun lähdettiin pistin taisteluun. Sitten Heikki Mast tai Hast. Vähän riippuen kukin
kuinka sen tunnistaa sen kirjoituksen. Hällinmäestä, ruotun 82. Taitavasti miekkailija kenraali Pulatovia vastaan. Ja sitten ei saanut kuitenkaan vangiksi Pulatovia, niin ampua paukautti Pulatovia rintaan. Ja haavoittunut kenraali saatiin vangiksi. Entäs Tuomas Natt tuosta Kutunmäestä, ruotu numero 29. Solmi kenkiä siinä taistelun tiimeksessä, jolloin venäläinen tuli pistinojossa. Sitten vieressä oli sotamies Jelt, ruotu numero 20 tuosta Suonenjoen puolelta. Ja Jelt pelasti Tuomas Natin viime hetkellä. Revonlahden taistelussa kävi niin, että ruotsalaisille tuli tappiota 120 miestä ja sitten venäläisille noin 200 miestä ja 400 sotavankia. Nyt joka tapauksessa, tämä oli toinen voitto vajaan viikon sisällä, niin se merkitsi Ruotsin armeijalle perääntymisvaiheen päättymistä. Vielä vähän nyt sitten Revonlahdesta lisää. Revonlahden hautausmaalla on sitten hautakivi, jossa on Afflectin nimi ja Erik Tigerstedtin nimi. Tämä hautakivi laitettiin vuosikymmeniä myöhemmin taistelun jälkeen. Ja sotamies Johan Krym Haukivuorelta, ruoto numero 56, oli näkemässä tämä Revonlahden tappelun ja oli mukana hautajaisissa. Ja siitä hän on kertonut, että kaatunutta komppanian päällikköä Afflectia kaivattiin vain vähän, mutta tiilestetti, haudattiin niin joka mies itki. Meillä on kotiseutuarkistossa tuommoinen kirkon julistus sitten, ja tämä on vuodelta 1806, siinä on Afflectin allekirjoitus. Ja tuossa hän kauppaa rukita myytäväksi sotilasvirkatalosta, kirkon kuulutus. Revonlahden taistelussa ja taistelun jälkeen, komppanian päälliköksi Afflectin jälkeen, tuli sitten majuri Gabriel Molander Mäenpäästä. Ja hän on sitten tuossa tehtävässä aina 17. elokuuta saakka. Hänen poikansa oli myöskin sodassa. Poika oli Johan Fredrik Molander. Hän oli 13-vuotiaana mennyt jo vapaaehtoisena jalkaväkeen ja oli kadettina Haapaniemessä. Mutta sieltä kun sota alkoi, niin hän pyysi vapautusta päästäkseen sotaan ja se hänelle myönnettiin. Ja tämä raivokas Johan Fredrik, 18-vuotias nuorukainen, osoitti maltitonta urheutta. Jo tuossa ensikasteessa kävi rohkeasti ja kunniakkaasti vihollista vastaan. Ja sitten heinäkuussa hänet korotettiin Vändrikiksi. Ja tämä on J.H. Molander, joka tuli asumaan Mäenpäähän ja silloin 1842 Haapakosken ruukin perustaja. Laittakaa Johan Fredrik Molander mieleen, se tulee tässä myöhemminkin vielä esille. Ja Savander, joka oli syntynyt Kilkkalanmäellä, näyttää saaneen kultaisen urhollisuusmitalin tuosta taistelusta. No niin, tämän taistelun jälkeen Ruotsin armeija laitettiin uusiksi. Ja pieksämäkäläiset pääosin menivät tuohon 4. prikaatiin. Ja sitten perustettiin 5. prikaati, joka oli aika pitkälle jääkäri vetoinen, eli Savon jääkärit olivat siinä ja johtajana oli Sandels. Pieksämäen komppania sitten 2. toukokuuta sitten saa käskyn lähteä marssimaan etelää kohti. Kaatuneet haudattiin seuraavien päivien aikana. Ja sitten käytiin kirkossa
pitämässä messu. Kalajoelle tultiin 6.5. ja uskomattoman pitkään oltiin Kalajoella. Tuosta tulee 1,5 kuukautta suurin piirtein. Nyt kun oli vihollinen lyöty, niin nyt olisi pitänyt jatkaa matkaa, voisi kuvitella. Mutta pitää muistaa, että kävelemällä mentiin. Ei se niin helppoa. Jäätiin 1,5 kuukaudeksi paikalle. Kun sitten Martin Horstedt on löytänyt Pieksämäen komppanian sotapäiväkirjan, siinä on tällaisia merkintöjä toukokuun viimeiseltä viikolta Pieksämäen komppaniasta. Oli koulutusta. Ja sitten käytiin hakemassa muonaa, mutta ei saatu mitään. Ja sotilas Falk toi vihannista komppanialle kuuluvaa materiaalia, jota oli Revonlahdelta marssittaessa sinne jätetty. Ja silloin tiistaina seuraavana päivänä aamupäivällä taas koulutus ja jääkärin muodostelmaa, vahtiparaatia. Ja sitten ruoka käytiin tai tehtiin tilaukset ja aina useammaksi päiväksi kerrallaan. Ja saatiin nyt ruokaa. Leipää, voita, silaavaa, suolalihaa ja suolaa. Sillä tuli pojat toimeen. Tuoretta lihaa ja jauhoja ei ollut. Seuraavana päivänä lippujunkkari Taube tuosta Vehmaskylän Pääkkölästä luovutti vialliset kiväärit päämajaan. Torstaina oli sitten jumalanpalveluksen vuoro. Ensinnä kävi Pieksämäen komppania kävi suomalaisessa jumalanpalveluksessa ja päällystö kävi sitten ruotsinkielisessä jumalanpalveluksessa. Perjantai-päivä, tavallista koulutusta, kuormastokärryjen korjausta ja saatiin taas muutamaksi päiväksi ruokaa. Voita, suolalihaa, tuoretta lihaa. Nyt oli tuoretta lihaa oikein. Ja suolaa. Suolalihaa ja suolaa. Lauantaina normaalia harjoitusta. Ja noin 6 viikkoa oltiin täällä näin. Ja toukokuun lopulla palasi sitten miehiä Oulun sairaalasta. Nyt näitä haavoittuneita miehiä Revonlahdelta oli viety Oulun sairaalaan. Ja sieltä tulivat nyt sitten Prokope, meidän kersantin puustellin haltija. Sitten tuli Lietemäen ruodusta numero 13, Johan Palm. Hän oli 42-vuotias, palvellut jo 24 vuotta. Oli muuten saanut sitten Revonlahdelta urhollisuusmitalin. Sitten Mats Bom, ruotu numero 16, Suonenjoelta. Will Bengt oli 30-vuotias. Ruotu numero 19 Suonenjoen puolelta, nykyisen Suonenjoen puolelta. Täällä Revonlahden taistelussa hän oli haavoittunut oikeaan jalkaan, eikä sen jälkeen ollut taistelukykyinen. Oli vaikeuksia tehdä sitten raskasta työtä. Sitten sieltä palasi Karl Mort tai Mon, ne on vähän nuo nimet aina vaihtelee, Längelmäen ruodusta ja Ulof Teittinen, sotilas nimeltään Löök, oli 51-vuotias Kylmämäestä, haavoittui Revonlahden taistelussa vasempaan jalkaan eikä kyennyt marssimaan. Sai urhollisuusmitalin, hän palasi sitten pian kotiinsa. Oli huonossa kunnossa, niinpä hän sitten parin 3 vuoden päässä kuoli Kylmämäessä. Klaas Lönne, ruotu numero 99, hän oli 20-vuotias ja Aksel Ny, 23-vuotias Mustinmäestä Leppävirralta, ei kyennyt enää marssimaan. Yleisesti ottaen sotilaat olivat yllättävän vanhoja, keski-ikä lähempänä 40. Ja jos keski-ikä on 40, niin siellä pitää olla 5-60-vuotiaita ihan paljon ukkoja mukana. Ei olisi mukava sen ikäisenä enää lähteä tuommoiselle sotareissulle.
Ja sitten tarina, että jos tuntuu pahalta, niin ajatelkaapa jotakin muuta asiaa. Nimittäin sotilas Ek oli sairaalassa, sotilas Kiil Savon jääkärirykmentistä, sotilas Eni. Haluatteko kuulla? Ette ehkä halua, mutta minäpä kerron. Kokkolassa kenttälääkäri on tehnyt huomioita näistä sotilaista. Sotilas Ekin vasen jalka oli vaurioitunut luodista. Hän pyysi lääkäriä amputoimaan jalan. Lääkärin mukaan hän oli ainoa sotilas, joka sellaista koko sodan aikana pyysi. Amputointia ei tehty. Päivittäin kääreet vaihdettiin, mutta siitä huolimatta haavassa oli tuhansittain toukkia, vaikka niitä oli yritetty torjua paloviinalla ja etikalla. Samassa huoneessa Ekin kanssa makasi 36 potilasta, kärpäsiä oli miljoonia. Ja sitten jääkärirykmenttiin kuuluneen sotilas Kiilin kasvoja oli vahingoittanut luoti. Murskanut suuren osan hänen leuvastaan ja kitalaistaan. Hampaat roikkuivat löysinä ja hänen kasvonsa olivat turvonneet. Nenästä valui rähmää ja luunsiruja. Mies kuitenkin palasi 4 viikon kuluttua rykmenttinsä ja pystyi syömään kovaa leipää. Puhe oli sotilaalle epäselvää, mutta muuten mies oli täysin iloinen, on hän merkinnyt päiväkirjansa. Ja sitten vielä sotilas Eni. Hän oli saanut luodin alaruumiisensa ja pyysi siitä syystä Fareta poistamaan osan sukuelimistä. Fare pohdiskelee raportissaan, olisiko mies sen jälkeen tervetullut muijansa luo vai ei. No niin, kun komppania on 1,5 kuukautta Kalajoilla paikalla, niin mitä muuta sodassa tapahtuu? Se Sandels ja Sandelsin jääkärit. Ja Sandelsin joukot, no siis 5. prikaati, ne koostui Savon ja Karjalan jääkäreistä sekä Pohjanmaan ja Länsi-Pohjan miehistä. Ja jos Klingsborg ei päässyt etelään, kun oli kelirikko niin huono, niin Sandels pääsi kyllä täällä Savossa kulkemaan. Jo niin, että sitten käytiin jopa Juvalla asti toukokuun lopussa. Huomattiin, että venäläisiä tuleekin valtavia määriä vastaan. 6000 miestä oli jo Joroisissa. Ja siitä sen kädestä erkanee kohti Pieksämäkeä. 6. divisioonan kärkiosasto. Ja Sandels kuitenkin tuolla Juvalla perääntyi ja meni Toivolan salmeen, eli Kuopiosta Kallaveen tuolle puolelle Toivolaan. Ja siellä muuten pysyi se koko kesä. Ja nyt sitten etuja oli, että oltiin turvallisessa paikassa, Sandels oli Toivolassa turvallisessa paikassa, pystyi kuitenkin häiritsemään venäläisiä, että ne eivät poikki Suomen menneet Pohjanmaalle, missä oli kovia taisteluita. Ja Sandels joukkoinen oli ihan syyskuun loppuun asti nyt täällä. Niin, se Pieksämäkin juttu. 12. päivä kesäkuuta tulee 6. divisioonan kärkiosasto. Ja siitä saa Niku Vauhkonen kuulla sitten ja hän menee sitten aseen kanssa vastaan ja odottelemaan Selkiönmäellä. Pikkusen eri tarinoita tästä on, mutta joka tapauksessa niin Vauhkosen nimi näissä mainitaan. Ja sitten se, että Pieksämäen kirkon kirjoissa on 12.6. merkintä siitä, että täällä on en dödsyten soldat vilken man icke tsenner, löytyy tuosta kirkonkirjasta. Ei tunnettu miestä, mutta tiedettiin, että on 17-vuotias, aika nuori poika. Ja haudattu saman tien ja tuonne karjalaisen riihen seutuville. Ja kun se osasto, joka sisälsi 6 jalkaväkikomppaniaa, Rautalammella oli sitten, siellä oli suomalaisia ja nyt kapteeni Söderlien
laitettiin Kutumäkeen sitten estämään venäläisten tulo, jotta suomalaiset eivät jäisi jumiin sinne Rautalammen seutuville. No, tässä oli 6 tunnin pidätys oli suomalaisilla tuossa taistelussa. Muuten näistä taisteluista, niin en niitä tässä ajassa käy juurikaan läpi. Googlatkaa, etsikää. Valtavasti on tietoa netissä yksittäisistä taisteluista. Löytyy hyvinkin mielenkiintoisia juttuja. Mutta tässä esitelmässä niin mä käyn nämä taisteluosat vaan hyvin lyhyesti läpi. Ja sitten oli näitä metsäsissijuttuja. Kun täällä oli venäläisiä ja venäläiset valloittivat, niin suomalaiset toimivat sitten myöskin sisseinä. Ja tähän liittyy esimerkiksi rahalähetys, josta on kansantarina. Rahalähetys sitten, siis venäläiset veivät nyt sitten rahaa tuolta kotiseudultaan tuonne Kuopion seutuville. Ja sitten joku tällainen rahalähetys olisi ryöstetty Surnuinmäessä tai Olkonkankaalla. Siitä on kuitenkin jotakin kansankertomuksia olemassa, niin jotakin on kuitenkin tapahtunut. Ja oikein suuri ryöstö, venäläisten kolonnaryöstö tapahtui Paukarlahdessa juhannuksen seutuvilla. Majuri Dunker oli siellä. Ja siellä oli 2 kilometrin mittainen kolonna tuomassa tavaraa ja evästä sitten venäläisille. Ja 200 täyteen lastattua vankkuria. Ja Dunker osastoineen sitten oli väijyksissä, kävi kolonnan kimppuun ja tuhosi sen täydellisesti. Tällaista metsäsisseilyä oli. Palataan Pohjanmaalle. Ollaan kesäkuun puolivälissä. Kesäkuun 14. päivä. Ylipäällikkö Klingspori sai tietää, että venäläiset olivat yllättäen lähteneet Kokkolasta ja alkaneet vetäytyä etelää kohti. Nyt olisi iskun paikka. Ja varsinkin kun Uumajasta oli tulossa Vaasaan vielä apujoukkoja, eli pääarmeija liikkeelle. Vaan ei. Pieksämäen kuormasto haki sitten makasiinista, jotka oli huoltopisteitä. Niin tällaisia huoltopisteitä oli koko sodan ajan, josta käytiin ruokaa tilaamassa ja hakemassa. Kävi tätä makasiinista hakemassa ruokaa ja jauhoja leivänpaistoon. Sotilaat palasivat tyhjin käsi. Jauhot olivat loppuneet. Ja silloin sitten muutaman päivän kuluttua Klingsporilta lähti Tukholmaan sodanjohdolle viesti, ettei kyetä lähtemään vihollisen perään, koska armeija on ruokittava. Ja niinpä seuraavana päivänä alkaa suuri leivänpaisto-operaatio. Sotilaat ja ympäristöjen talot paistoivat leivät. Ja kun leivät oli paistettu, niin sitten lähdettiin pikkuhiljaa etelää kohti ja venäläisten perään. No niin, komppania marssitettiin etelään ja 4 päivää myöhemmin sitten oltiin Lohtajan pitäjässä Lusimäessä. Kokkolassa hurraten otettiin nämä joukot vastaan ja niinpä kaupungin asukkaat tarjosivat komppanialle vielä illallisenkin ja majoituttiin porvariston tiloihin. Muutama pari päivää eteenpäin Ähtävällä ja seuraavana päivänä Sundbyssä muonitus ei toiminut kesäkuun lopun jälkeen enää kunnolla. Ja nyt sitten jaettiin jo ruoan sijassa rahaa, että käykää ostamassa. Ja sitten tuona ajanjaksona paloviinaa ruvettiin antamaan. Sehän tietysti teki hyvän mielen, mutta vähän niin kuin ruoan korvikkeena ja toisaalta siihen aikaan tauteja myöskin sitten vältettiin paloviinalla. Jepuolla 4. päivä heinäkuuta annettiin miehille ryyppy ja jatkettiin marssia. Seuraavana päivänä
oli lepopäivä, annettiin miehille ryyppy. Heinäkuun 6. päivä ja tullaan Volttiin Heikkilään ja sinne tultiin yöllä. 7. päivä jaettiin jälleen paloviinaa ja sitten vähän etelämmäksi Härmää. Nyt Härmään 10.7. jätettiin kuormasto ja kolonna ja lähdettiin vähän tutkimaan maisemia. Nyt tiedettiin, että vihollinen oli kohtuu lähellä. Ja oltiin silleen varuillaan, että nukuttiin vaatteet päällä. 13. päivä heinäkuuta ollaan Kauhavan kylässä. Ja siellä oli ensimmäinen kosketus nyt sitten venäläisiin. Siellä tuli kenttävartio ja tapahtumat alkoivat kiihtyä. Mennään kohti Lapuaa. Lapua oli tuollainen tärkeä risteyspaikka. Siinä näkyy nuo vanhat tiet. Muuten tuo karttapohja on 1806 vuodelta, eli nuo tiet lähtökohtaisesti on merkittynä oikein tuohon karttaan. Ja tuolla Lapualla tosiaan on risteyskohta, ja siellä oli kevättalvasta alkaen Ruotsin ja Venäjän joukkoja vähän vuorotellen kulkeneet. Ja Eero Villi kertoi, että juhannuksen jälkeen kävi ryöppy Lapualla. Siinä juostiin kaiket päivät läpi metsiä venäläisten jäljessä, että jalkoja porotti sen illallisen iltaa. Lapuan taistelu. Karttoja löytyy netistä. Nyt siellä keltaisella alueella. Siellä on Pieksämäen miehiä ja tuo tie vie Kauhavalle. Ja alhaalla on tuo Lapuanjoki ja sitten sen alempi tie vie sitten Kuortaneelle. Ja tuosta kartasta ihan lyhyesti, että joutuvat Pieksämäen pojat ensinnä perääntymään. Mutta tässäkin hyökkäyksessä oikea reuna lähti menemään eteenpäin ja sitten päästävän vasen puolikin menemään eteenpäin ja lähdettiin juoksemaan venäläisten perässä. Suuret oli taistelijamäärät. Tämä oli ensimmäinen oikein täydellinen kenttätaistelu. Ruotsilla oli Adlercreutzin alaisuudessa 4700 miestä ja Venäjällä 4100 miestä. Ja saman verran sitten molemmista jäi noin 150-60 jäi Tantereelle. Ja jälleen olisi iskun paikka. Nyt lähti vihollinen vetäytymään, mutta ei lähdetty taka-ajoon. Jäätiin jopa 3 viikoksi Lapualle. Taas vähän paikkailemaan. No niin, Runeberg. 40 vuotta myöhemmin kirjoitti sitten vuorostaan Juhana von Törnestä, eli Uuhimäen kapteeni haltiasta. Ja hän oli tällainen kookas, vankkarakenteinen mies ja sellainen verkkainen tekemisissään. Hänellä oli hyvä huumorintajo ja hän kehotti sotureitaan usein ruokapöydän kimppuun lausumalla. Ota pois voileipää, ehkäpä me jo huomenna aterioimme Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin luon. No niin, ja huumori joutui kovalle koetukselle, kun vihollinen ampui rikki hänen uuden takkinsa. Ja siitä Runeberg kirjoittaa, niin hän siinä lievettä nostaa, toista myös, on reikä molemmissa, lempo soi. Ja sitten takaa mies vielä todistaa, repale tässä vaan on palteeton. Ukko von Törne. Armeijan huolto on koetuksella. Kuivattua leipää, suolasillia, suolalihaa ja jauhoa. Näille, kun se yhden kesän kulkee ja taistelee, niin kovia kavereita. Ja tuossakin oli Pieksämäen komppania sitten saanut 3 päivän elintarvikkeet ja 2 päivän ruokien sijasta
rahaa, että menkääpä ostamaan jostakin ruokaa. Kuortanejärven pohjoispäässä Ruona, 10. elokuuta siellä. Kolmen viikon jälkeen oltiin tuolla ja siellä oli noin 4000 miestä. Siinä sillan kupeessa arki ei ollut huoletonta ja muonaa haettiin jatkuvasti. Makasiineista ja vaunuja kunnostettiin. Koulutusta ei sitten enää järjestetty. Ja sitten kuultiin, että vihollinen on tulossa etelästä. Ja lähdettiin sitten kaatosateessa 16. elokuuta marssimaan kohti Alavusta. No niin, tässä vaiheessa Pieksämäen komppanian miehet alkavat jo olla melkoisia veteraaneja. Oli monta taistelua jo takana, Revonlahti, Lapua ja muitakin pienempiä. Ja nyt näissä varsinkin Lapuan taistelun jälkeen niin komppaniassa ilmeni myöskin sairastapauksia entistä enemmän ja sotilaita lähdettiin koko aika kenttäsairaalaan. Osa palasi, osa jäi sille tielle. Mutta noin 4000 miestä lähti marssimaan ja 12 tykkiä oli mukana. Tultiin Alavudelle. Ruotsin johtajana Adlercreutz ja Venäjällä Ivan Eriksen. Hän oli syntyjään ruotsalainen. Ja tässä nähdään nyt sitten suomalaisia oli aika lailla enemmän. Ja siinä nykyisen Alavudenjärven länsipuolella tapahtui sitten taistelut. Eero Villillä oli juttua tästä. Oltiin Alavudella miekkasilla, kun aika kuuma kahakka oli. Sotakedolla oli vesi ennen muinoin leikannut syvän haudan, josta viholliset ampuivat kiväärilöillä. Niin kuin patterin takaa. Eivätkä tahtoneet sitä mitenkään lähteä. Mutta kun komennettiin, pajonetti sille, pojat sieltä, eli pistin taistelu. Silloin oli heidän viimeinkin asia haudasta pois ja sitä kyytiä metsään. Neljä vihollista pakenivat yhteen saunaan. Viiden miehen juostiin sinne, räväistiin saunan ovi selälleen ja minä kiljasin. Vertaa! Silloin viskasivat aseittansa yli kynnyksen ja antautuivat vangiksi. Mainitun notkonäyrällä laski luoti hattuni läpi. Komppanian merkin vieritse. Monet vuodet pini sitä sittemmin kirkkohattuna. Alavuden taistelussa Ruotsilta 200 miehen tappio ja Venäjältä 370 miehen tappio. Eli noin 500 miestä jäi kentälle. Seuraavana päivinä kerättiin ja haudattiin niin omat kuin vihollisen ruumiit. Pieksämäen komppania selvisi aika vähällä. Ilmeisesti vain kaksi haavoittui. Ja sitten nyt lähdettiin kuitenkin taka-ajoon kohti Etseri, ehkä ollut tuohon aikaan. Ja Pieksämäen komppania oli mukana nyt tässä taka-ajossa. Mentiin Töysän kirkolle ja sieltä sitten sen itäpuolelle leiriydyttiin. Ja vielä seuraavana päivänä jatkettiin matkaa kohti Ähtärin kirkkoa ja saatiin taistelukosketus venäläisiin. Vartioitiin vähän siltoja ja sitten vielä yksi päivä levättiin.
21. elokuuta levättiin tuolla Töysän Ähtärin välillä. Mitä tapahtui samaan aikaan sitten Keski-Suomen rajalla Karstulassa? Sieltähän kulki päätie silloinkin sitten tuon Lapuan suuntaan. Se oli Karstulan taistelu. Ja se oli onneton taistelu. Suomalaisia oli Otto von Fient siellä, 1250 miestä, ja sitten venäläisiä oli 4000 vastassa. Ja huonostihan siinä kävi. Venäläisiä tuli koko aika lisää, ja nyt sitten aukesi tie tuonne Lapuan suuntaan. Ja Pieksämäen komppaniakin oli tuolla, kuin myöskin muita oli tuolla Töysän seutuvilla. Niinpä siinä sitten lähdettiin takaisin pohjoista kohti. Tultiin Alavudelle ja marssittiin sitten niin, että Ruonalla oltiin 23.–24. päivä. Sinne oli jonkunnäköisiä kyhäelmiä sitten jo varustettu, mutta ehkä kummosia ne vallitukset ei siellä kuitenkaan olleet. Ja tässä nyt kerrotaan sitten 23. päivä. 3 tervehtynyttä sotilasta palasi kenttäsairaalasta. Ja 25. päivä tuli 3 sotilasta jälleen sairaslomaltaan sitten. Ja kapteeni Tollista tuli komppanian uusi päällikkö, kun Gabriel Molander oli ollut sitten tähän asti. Mitä tapahtuu Ruonalla? Pieksämäen miehet marssitetaan takaisin päin kohti Alavusta ja etuvartio on sinne. Ja 31. päivä siellä tulee sitten jo kahakkaa Mäyryn seudulla ja vähän hidastetaan venäläisten tulemista ja mennään sitten Ruonalle. Ja alkaa Ruonan taistelut. Ja huomatkaa, minkälaiset kenttäjoukot on kyseessä. Adlercreutzilla 6400 miestä ja Kamenskilla 9000 miestä. 15000 miestä sinne pellolle vastakkain ja sitten ammutaan vuoropetelle. Sitten lähdetään juoksemaan vastaan ja aletaan pistintaistelua. Huonostihan tuossa käy. Nyt on kiva kertoa Kuortane ja Ruonan tapahtumia. Kun nuorena miehenä kävin lukion, Kuortanen urheilulukion, ja juoksin tuolla Ruonallakin, ja siinä on oikein hyvä mäki tuossa maantiellä, kun lähtee tuonne pohjoisen seutuville. Niin kuulin kyllä, että täällä on joku taistelu joskus ollut. Ja nyt kun vanhemmiten tulee, niin paikat on hyvinkin mielessä, ja nyt sitten asiat on toisella tavalla, ihan toiset asiat kiinnostaa kuin silloin. No niin, Ruonan sillalla oli Eero Villi 3. päivää. Ja tätä sotakarkuruutta rupesi olemaan. Toisena sotapäivänä iltasella karkasi meiltä kotinsa aliupseeri Varppus. 7 miestä mukana. Ruonan taistelussa 2 miestä Pieksämäen komppanista kaatui, 2 joutui vangiksi ja 8 haavoittui ja vietiin Vaasan kenttäsairaalaan. Ja siitä peräännyttiin sitten ensin Ruonan silta ja sitten annettiin periksi ja mentiin sinne Salmelle, joka oli hyvä puolustuspaikka. Siinä yritettiin pitää puolia. Tässä taisteluissa haavoittui ja jäi vangiksi Ulof Kantanen, sotanimeltään Sedik, Haukivuorelta. Hänellä oli kotona vaimo ja 4 lasta. Hän oli 31 vuotta palvellut armeijassa. Sitten hänen nimeä ei löydy. Todennäköisesti jäi tuolle vankireissulle.
Sitten pyhityn ruodusta numero 43 Vauhkolasta. Ruonan taistelussa kuoli Lööf, tai Andreas Lööf, ja kapteeni Molander oli nähnyt tilanteen. Sitten pyhityn ruodusta numero 62 Thomas Park, oli 24-vuotias, haavoittui, mutta oli sitten kykenevä sotatoimiin ja muuhun työhön. Tällaisia yksittäisiä tarinoita löytyy hyvinkin paljon, kun vähän aikaa nettiä pyörittelee. Näistä lähtee tällaiset sukuhistoriat lähtee myöskin liikkeelle. No niin, mutta liikkeelle on sitten Ruotsin armeija, jossa Pieksämäen komppania taistelee. Siellä hävittiin sitten. Ruotsilla tuolla Ruonan ja Salmin taistelut hävittiin ja matka jatkui sitten Lapualle päin ja Tiistenjoella oltiin vähän aikaa levossa. Adlercreutz kirjoittaa, olemme tapelleet 3 päivää, marssineet 2 yötä rankka sateessa ja viettäneet 6 yötä taivassa. Siltoja poltetaan, losseja ja veneitä hakataan säpäleeksi. Tiet ovat lähes kulkukelvottomia. Sadetta, tuulta, kylmää. Ei rehua hevosille. Vihollinen kintereillä. Niin me nyt marssimme. Palatessamme tapeltiin kaiket päivät Ylistarossa Kyröön asti, sittemmin Oravaisilta. Kummassakaan ei ole muistamista. Siinä oltiin armeijan selkämyksenä, eli tultiin viimeisenä tultiin, kai ottamassa kasakoita sotajoukon kannoilla. Näiden taistelujen jälkeen musketteihin vaihdettiin uudet piikivet. Ja sotilaat saivat lisää patruunoita ja luoteja. Syyskuun 10. päivä oli jonkunnäköinen taistelupäivä, eikä ollenkaan pieksämäkeläisille hyvä päivä, nimittäin 19 sotilasta joutui vangiksi. Tästä ei ole sen enempää tietoa muuta kuin mainintana. 11. päivä syyskuuta ollaan Vähäkyrössä ja komppaniassa on enää 26 miestä. 100 miestä vähemmän kuin silloin kun lähdettiin. Ja näitäkin miehiä oli varmaan nyt jo täydennetty. Ja vähän vielä täydennetäänkin tässä matkan varrella. Ja rintamakarkuus on aika yleistä. Ja sitten tullaan Oravaisiin, jossa käydään sitten ratkaisutaistelu. Ratkaisutaistelu ja Suomen sodan verisin yhteenotto. Adlercreutz 5000 miestä ja Kamenski 7000 miestä. Kaatuneita oli valtava määrä, 1600 miestä. Ja tästä tuli venäläisten voitto. Ja sen seurauksena aselopo tehtiin Lohtajalla. Se toki sopii suomalaisille näin häviön jälkeen. Ja samoin varmaankin sopii suomalaisille, että Klingspori sitten lähti ylipäällikön tehtävistä pois. Ja suomalaisten tuli perääntyä nyt sitten Raumajoen pohjoispuolelle ja Savossa oli vedettävä joukot Toivalasta Iisalmen kirkon seudulle. Sitten täällä taistelussa, nyt minä suosittelen teille Oravaisten historiallista yhdistystä. Siellä on tehty hyvää, elävöittävää historiaa ja tuo kuvakin on heidän arkistoistaan. Ja terveiset Jöran Backmanille. Ja tuolta löytyy, taistelupaikalta löytyy myöskin sitten Lotta Svärdin kivi. Ja Lotta Svärd lienee ollut sitten jonkun sotilaan vaimo tai jonkunnäköinen huoltaja, joka piti huolta sotilaista, kuin myöskin
möi viinaa heille. No niin, ja nyt jatketaan matkaa. Ei auta. Ruotsi vetäytyy. Oravaisten taistelusta. Nyt jälleen Pieksämäen komppania selvisi aika vähällä. Nyt puhutaan, että 2 sotilaan tappio vain tuossa suuressa sodassa. Mutta sitä vastoin sitten, kun lähdettiin vetäytymään, niin jälkijoukkona ja vartiojoukkona Pieksämäen komppania kulki. Ja päivittäin marssitaan ja otetaan paloviinaa. Ja uhkaavasti edelleen vähenee komppania pienenee. Ja siellä lähtee 9 sotilasta lähtee Raahen kenttäsairaalaan. Ja kenttätautia, eli pilkkukuumetta on joukoissa ja se on todella huono juttu. Ja ruotu numero 121 sotilas Tuur siellä menehtyy pilkkukuumeessa. Sitten vähän outo reissu Kälviältä Iisalmeen. Lähes poikki Suomen, pitkä matka kuin mitäkin. Sandelsin prikaati oli siellä Iisalmessa ja sinne lähetettiin apujoukkoja. Myöskin Sandelsin prikaatissa oli sairautta paljon. Jos siellä oli 6300 miestä, niin 2300 oli sairaana. Lähes kolmas osa oli Sandelsin prikaatissa sairaana. Ehkä sen takia lähetettiin porukoita tälle aivan älyttömälle matkalle. Eero Villi oli jääkäri. Ne menivät edeltä ja Pieksämäen komppania tuli vähän jäljessä. Tullessamme kuului virralta jyty, johon joudutettiin, että vielä ennätettiin rääppiäisille. Meidän välttämääpeli Kollaan tehtiin tämän perästä upsierjaksi. Eivät ihan siihen ensimmäiseen taisteluun ehtineet. Ja muuten Kollaan on sitten Pieksämäellä syntyi Kirkonkylä 6. Pitäjän räätälin poika Seppälänmäeltä. Marraskuun 4. päivä, 3 sotilasta joutui sairaalaan, sitten vielä 1. Seuraavana päivänä 4 sotilasta tuli vankeudesta. Mutta mitä oli tapahtunut 8. päivä marraskuuta? 2 sotilasta rangaistiin kaksinkertaisena kujan juoksulla, jota reunusti 300 miestä. Tuomittu joutui juoksemaan yläruumis paljana 2 sotilasrivistön välissä, jotka piiskasivat tätä onnetonta. Raipoilla. Kaiken tämän jälkeen ja noilla iillä ikävuosilla, mitä hekin olivat, niin jotakin siellä oli. Eikä tämä jäänyt ainoaksi kerraksi. No sitten Sandels, kun sai lisäjoukkoja, määräsi, että sinne Iisalmeen ja sinne virralle ja sillalle niin tehdään yöllä hyökkäys. Tämä oli onneton tapahtuma. Siinä Pieksämäen komppania menetti 15 miestä vankeina ja haavoittuneina. Ja Johan F. Molander haavoittui tuossa veriyössä ja Savander joutui vangiksi. Haapakosken ruukin perustaja, mainitsen vaan. Iisalmessa 13. päivä. Katsotaanpa nyt. 14. päivä sinne 4 miestä palaa sairaalasta. Yppäsikö se yhden yli tai sitten? No joo, tämä jää vähän vajaksi. No joo, tässä yksi puuttuu. Ja tässähän oli tilanne se, että kun yöllä Ruotsin armeija hyökkäsi tuonne virralle, niin sillä pimeässä otettiin yhteen. Niin sen tietää, kun marraskuun pimeässä mennään pistimien kanssa taistelemaan toisiaan vastaan, niin kysyttiin, että ootko finski vai etkö ole finski.
sitten ruvettiin taistelemaan. Ja Eero Villillä oli aika hieno kertomus tästä, mutta näköjään se on nyt sitten poistunut keskuudestamme. Ja kurjuus jatkuu. Tämän jälkeen määrätiin Sanelisin joukosta sitten perääntymään virralta. 17.11. ollaan Pulkkilassa ja silloin on sotapäiväkirja merkintä, että 4 miestä menetettiin matkalla ja yksi näistä voisi olla vaikka Tuomas Nat Kutunmäestä. Hän uupui matkalle, sairaana ei jaksanut kulkea muiden mukana. Heittäytyi tien syrjään ja sanoi, mene sinä veli eteenpäin. Minä en enää jaksa. Ja armeija oli uupunut. Jatkuva marssiminen, kehno ruoka, syksyn kylmyys ja eipä se motivaatio ollut kummanen. Ja lisäksi sairaudet ja punatauti. Ja koko aika kuljetettiin sairaita ja tervehtyneitä edestakaisin. Ja oli vaikea järjestää. Ollaan Temmeksessä, jälleen Temmeksessä nyt sitten 19. päivä marraskuuta. Ja siellä Hällinmäen sotilas, ruotu 87, Long, Andreas Long, huopalainen, palasi sotavankeudesta. Toisaalta 2 sotilasta piti viettää sitten sairaalaan. Ja että minkälaisia ne sairaalat oli, niin te muistatte sen Fareen kirjoituksen. 19. päivä marraskuuta tuli Olkijoen aselepo ja Suomen armeijan oli poistuttava Ruotsin puolelle. Ruotsin armeijan oli poistuttava Ruotsin puolelle, jossa oli mukana siis Suomen alueelta kerättyjä. Oulussa ollaan marraskuun viimeisinä päivinä. Ja komppania sai uudet vaatteet ja komppaniassa oli nyt noin 45 miestä, eli sitä oli täydennetty ja joukkoja yhdistelty. Ja jos me puhutaan ihmisistä, niin pitää myöskin puhua hevosista. Ja jos hevonen kuolee matkalle, niin silloin on asiat jo aika heikosti. Ja näin kävi, oli käynyt sitten, kun Oulua kohti edettiin. Haukiputaalla oli joulukuussa. Ja paloviinaa jaettiin lähes päivittäin. Ja sitten tämä Siikamäen ruodun numero 36 sotilas Ivar Tuure sai selkäsaunan. Hänellä oli ikä 48 vuotta. Joo, mitä liet tehnyt, että sellaisen ansaitsi, mutta selkäsauna tuli. Iijoella oltiin 4. päivä joulukuuta ja taas lähetettiin miehiä sairaalaan. Ja nyt sitten tultiin sinne Kaukamaahan ja oli ylitetty Kemijoki. Noin 42 miestä on luettu. Ja luulisin, että nyt olisi niin kuin asiat jo kunnossa, kun päästiin niin kuin turvaa, että päästiin niin sanotusti omalle puolelle, eli Ruotsin puolelle, rajaa vaan. Armeijan lääkäri kirjoittaa. Täällä Tornion alueella oltiin ja elettiin kuoleman valtakunnassa. Niin hirmuisella tavalla niitti Tuonen viikatemies saalistaan Suomen joukoissa, sillä kohta osaston saavuttua Tornion puhkesi sen keskuudessa ruton tapainen kulkutauti, eli sairaudet kulkutaudit, ja se pilkkukuume. Ja pilkkukuume leviää täitten kautta, ja silloin kun on paljon, paljon ihmisiä, paljon miehiä vierekkäin ahtaissa tiloissa, täit kulkee ja levittää pilkkukuumetta. Noin 2000 miestä Ruotsin armeijasta menehtyi Torniossa. Ja sinne jäi Meyerhovin tuleva kartanonomistaja Axel Fahnejem, Tigerstedin väv.
Ja sinne jäi myöskin Ruodun 103, sotilas Petter Ask. Hänellä oli ikä 49 vuotta. Mutta hän sai kuitenkin kunnon hautajaiset ja sitten hautajaisissa ammuttiin 32 kunnianlaukausta, joka on sama kuin hänen palvelusvuosien lukumäärä Ruotsin armeijassa. Tammikuun loppupuolella ollaan Kaakamossa, Torniossa, ja siinä on sitten tilaus tuonne makasiiniin. Von Fientzen on allekirjoittanut, ja siitä näkee, että 2 upseeria, 2 trumpetinsoittajaa, 42 miestä on Ruodussa mukana, ja näille muutamaksi päiväksi tilattiin ruokaa ja haettiin ruokaa. Ja sitten Torniossa armeija jälleen uudelleen organisoidaan. Ruotsalaiset yksiköt päästettiin kotiin. Suomalaiset jäivät sitten vartioimaan tuota linjaa. Ja sitten sitä jaettiin vielä tuli pohjoinen armeija, siinä oli 2 divisioonaa. 1 suomalainen divisioona, 2 ruotsalainen divisioona. Ja ymmärtääkseni siihen 2. divisioonaan pieksämäkeläiset sitten sijoittuivat ja heillä tie kulki kohti Piitimeä. Ja sieltä on Gabriel Molander lähettänyt sitten jälleen tilauksen makasiiniin. Ja siinä on tilattu ruokaa aliupseerille, rummunlyöjälle, 41 sotilaalle, kaikkiaan 45 miehelle. Ja sitten niin, siinä on 1 transportrenki mukana, eli näitä hevosmiehiä. Ja sitten nämä sodan tapahtumat loppuun. Maaliskuussa Gustav IV Adolf joutui luopumaan kruunusta. Adlercreutz oli yksi niitä henkilöitä, jotka olivat syrjäyttämässä Gustav IV Adolfia. Venäläiset hyökkäävät Ahvenanmaalle ja siitä Merenkurkun yli Uumajaan tulivat Kaliksiin ja kohti Torniota. Venäläiset ylittivät Merenkurkun. Ja silloin osa pohjoisesta armeijasta antautuu. Ja sitten Suomen säädöt kohtaavat Aleksanteri ensimmäisen Porvoon valtiopäivällä silloin maaliskuussa. Jääkäri Eero Villi kotiutettiin silloin maaliskuun lopussa. Ja hän kertoo, että hänet päästettiin kotiin 25.3. Maarian päivänä. Torniosta lähtiessä sanoi kerran ruotsinvoittoisella kielellänsä minulle kapteeni Brunov. Teitä on kaikkiaan enää 15 miestä komppaniassa, niitä kuin Mikkelistä läksivät. Muut olivat välillä värvätyitä, eli hajonneista rykmenteistä koottuja. Joskus mentiin 1 rykmenttiä niin kuin Revonlahdella ja 2 kerta Virralla lähdettiin vihollista vastaan. Niin pääsi pyrkimällä toisestakin rykmentistä mukaan kuin että vaan oli samaa univormua, eli vaatepukua. Eli jääkärit erottuivat nämä niin sanotusti vapaaehtoisesti lähteneet, niin halusivat erottautua. Ja lopputapahtumiin vielä tässä sodassa. Eli venäläiset miehittivät Uumajan toukokuun lopussa ja Ruotsiin tuli uusi kuningas. Sitten siellä juhannuksen tietämillä pidettiin Nordmalingissa miehistökatselmus, jossa oli Pieksämäen ruotukomppanien komppanian miehiä mukana ja heistäkin puolet oli sairaana. Ja näköjään olen tuohon laittanut linkki sitten nettiin. Siellä on rajapuro.net, josta löytyy äärettömän hyvin näiden suomalaisten
ruotusotilaiden tekemiset. No, ruotsalaisilla oli ongelmia. Norjakin halusi tulla mukaan leikkiin. Norjalaiset kuitenkin lyötiin takaisin. Ja venäläisiä vastaan käytiin sitten viimeinen taistelu Hörneforsissa 5. päivä heinäkuuta 1809. Ja ne, jotka nyt sitten komppaniaripeistä vielä pystyivät, olivat mukana tuossa taistelussa. Ja lokakuussa pidettiin vielä yksi katselmus, mutta sitä ennen lähtökohtaisesti suurin osa sitten suomalaisista kotiutettiin Uumajassa 8. lokakuuta. Ja siinä kenraali von Döbeln piti jäähyväispuheensa. Rauha oli hänestä iloinen uutinen, sillä Ruotsi ei enää kyennyt jatkamaan valtiollisten erehdysten aloittamaa sotaa. Kaikkiaan ruotusotilaita tuossa Uumajan katselmuksessa, niin siellä löytyy 40 ruotusotilaan nimiä. En tiedä, kuinka monta niistä on niitä ihan alkuperäisiä, jotka Mikkelistä olivat lähteneet. Osa kotiutettiin, tai lähes kaikki kotiutettiin, mutta osa jäi Ruotsin armeijaan taistelemaan ja osa taisteli vielä vuosia, ainakin 2-3 vuotta. Ja muun muassa molemmat Mäenpään Molanderit olivat vielä sitten aika pitkään Ruotsin armeijassa mukana. Ja tuossa kun tuli selityksiä, niin siinä kerrotaan aina, mikä oli miehen tilanne, jos haluatte, siis tuo Riksarkiivista, netistä löytyy tuommoinenkin sivu, niin siinä vasemmalla on tuo ruotunumero ja sitten ruotun miehen nimi tuossa viimeisessä katselmuksessa, ja sitten hänestä löytyy tarkempaa tietoa ja myöskin se, että haluaako jatkaa vielä Ruotsin armeijassa vai haluaako palata Suomeen ja oliko terve tavallaan niin kuin Ruotsin armeija. Näin, hyvät ystävät, oli tarina Pieksämäen komppanian sotareissusta Suomen sodassa. Ja jos minä olisin kaikki laittanut, mitä minulla tuossa koneella on, niin tämä ei olisi vielä huomenakaan tämä esitelmä loppunut. Mutta kyllä se tähän rupeaa nyt riittämään. Että tästä tämä olkoon pohjana sitten tutkimukselle, on se sukututkimuksia tai sotatutkimuksia tai ihan Pieksämäen alueen tutkimuksia. Eli kiitos teille, jotka olette tänne tulleet, ja kiitos myöskin sitten niille, jotka ovat kotona jaksaneet katsoa tämän loppuun asti. Kiitos.